Matkustamisen uusi suunta. CyberX-analyst TI-Size on huippuälykkäällä turvatyynyteknologialla varustettu turvaistuin, mikä on iSize-luokiteltu ja on käyttöajaltaan 15 kuukaudesta jopa 6 ikävuoteen saakka, eli noin 21 kiloa asti. Pituuden puolesta tämä menee 76 sentistä aina 115 senttiin saakka. Silmänräpäystäkin nopeammin kylmäkaasulla täyttyvä turvatyyny avautuu C-muotoon tuonne etusuojuksen ympärille, antaen tosi hyvän suojauksen lapsen päälle, niskalle ja koko vartalolle. Koska tuo tyyny avautuu millisekunneissa, estää se lapsen retkahdusliikkeen lähes täysin ja antaa huippuhyvän suojauksen lapsen herkälle niskalle sekä vatsan alueelle. Istumien asennus onnistuu helposti isofikseillä. Kiristellään penkki vaan mahdollisimman liki auton penkin selkänoja ja tarkistetaan, että indikaattorit näyttää vihreätä. Jalka tiputetaan tukevasti lattiaa vasten ja värivaloindikaattorit kertoo, kun fiksit jalka ja turvatyyny on kunnolla kiinni sekä pattereiden varaustilanteen. Etusuojan säätö onnistuu superhelposti hihnasäädöllä ja se kiinnittyy vain yhden lukon avulla. Toiselta puoleltahan tuo suojus on aina kiinni. Lapsen kiinnitys on superhelppoa, peta vaan penkkiin, suljetaan lukko ja kiristellään suojus niin, että se on napakasti lapsen sylissä. Istuimen molemmilta puolta löytyy LSP-systeemin lisäsivutörmäyssiivekkeet. Ne on lähtökohtaisesti aina auki, mutta on suljettavissa myöskin keskipaikan puolta, jos vieressä istuukin joku muu. Näiden ansiosta sivuttaistörmäyskuormitukset on vähentynyt jopa 20%, koska nämä ohjaa mahdollista kuormitusta tuonne runkorakenteeseen ja ohittepäin lapsesta. Niskatuki säätyy useaseen eri asentoon lapsen kasvun mukaan ja matkustusasentoja tässä on jopa 3. Ruotsissa vuonna 2020 tehdyn tutkimuksen mukaan suomalaislapset kääntyy matkustamaan kasvot menosuuntaan jo 2 ikävuoden jälkeen. Ja jopa 80% lapsista matkustaa kasvot menosuuntaan 4 ikävuoteen mennessä. Siitäkin huolimatta, että suositus on matkustaa selkämenosuuntaan mahdollisimman pitkään. Kun on selvitelty syitä tähän, vastauksissa on korostunut näkö, yhteys ja kommunikaatio, parempi jalkatila ja istuin mukavuus ja muun muassa matkapahoinvointi. Tämän CyberX Anorist TI-Size-turvatyynyteknologian ansiosta on saavutettu kasvot menosuuntaan matkustettaessa jopa 50% parempi turvallisuus verrattuna 5-pistevaljalla mennessä. Ja testikriteereinä on käytetty ainakin kasvot menosuuntaan testauksia. Koska tässä istuimessa ollaan aina kasvot menosuuntaan, antaa se helpon näköyhteyden vanhemman ja lapsen välille. Esteetön kommunikaatio on tosi tärkeää iässä, jolloin kaikki vuorovaikutus on tärkeää lapsen kehityksen kannalta. Myöskin jalkatilaahan tässä on käytännössä rajattomasti ja käyttöaikaahan istuimella oli sinne jopa 6 ikävuoteen saakka, eli pitempikin lapsi mahtuu tänne tosi mukavasti istumaan. Tämän CyberX Anorist TI-Size-turvaistuimen kanssa ei tarvitse tehdä kompromisseja matkustusmukavuuden ja turvallisuuden välillä.